Moi! Nyt me mennään kouluun. Eli tää on semmonen ihan tyhmä ja huono video, mutta ihan sama. Jos te ihmettelette, niin jos haluatte, niin päättäkää itse, jos haluatte laittaa peukkoja ylös, mutta ihan sama. Kato, kun mulla ei oo sitä ihme kameraa, joka on kypärässä kiinni, niin se... Joo. Tässä on mun oma pyörä. Joo. Okei, tää riittää ja moikka!